Tervehdys, olen Kalle Viikato-yhtyeestä. Me olemme Kaaostsinen ytimessä ja nyt katsotaan, tunnistaanko sekunnin siivun V-tuotannosta. Älä pelkää pimeää. Älä pelkää pimeää on yksi onnistuneempia tommosia nopeita tai nopeampia. Siis mukava keikka numero. Idea tohon oli että mitä yksinkertaisemman ja tarttuvamman teeman saa aikaiseksi, niin sen parempi, ja tossa se onnistuu hyvin. Pidän kappaleesta myös sen takia, että tekstipuolella sain yhdisteltyä Tuntematonta sotilasta ja Fingerporia. Viilushaketti. Otas nyt, se on noita kravattipakko. Noni, kyllä. Nämä on, aina jos kappale alkaa kuin Motorheadin, mikä tahansa kappale, niin mutta onneksi meillä oli vaihtoehtoja vähemmän. Kyllä, joo, kravattipakko. Näin on. Koska se on se Jesus Pesi riffi. Kravattipakko on, se onnistui hienosti, tai siinä onnistutti jotenkin hienosti yhdistämään just tämä, että vaikka on kauhean rähinä ja meno päällä, sinne väliin pystyy laittamaan rautalankakitaraisen soolon, ja se jotenkin, että se ei toimi ainoastaan flappitaululla, vaan se itse asiassa tuolla itse laulun seassakin onnistui pitämään puoliaan. Tykkään kyllä. Ei ole ketään, kelle soittaa. Oliko ensimmäinen single Kaajärven rannoilta? Ja taisi olla ensimmäinen kappale, joka alkoi soimaan radiossa. Ja myös se, että kun ekaa kertaa kuulee niin kuin tuommoisessa primetime-radiossa oman kappaleen, niin se oli aika erikoinen tunnelma. Aiemmin oli ollut siis Klaus Fleming oli soittanut Metalliliitossa noita ekoja EP:itä ja näin päin pois, mutta nyt EOX, eli ei ole ketään, kelle soittaa, niin oli eka, joka sitten alko Yle X:llä, ei kun silloin vielä Radiomafia, niin pyörimään ja taisi olla Radio Suomi Popkin, joka oli silloin just perustettu, niin sitä pyöritti. Mutta kyllä, ensimmäinen Viikatteen radiossa soinut, laajemmin radiossa soinut laulu. Nämä herrasmiehet on otettu Sherlock Holmesilta on otettu toi, mitä? Joo, mutta Sherlock Holmes on nimenomaan toi meininki. Plus sitten, että niin kuin miten voidaan yhdistää Sherlock Holmes ja sitten Iron Maiden Number of the Beast intro, niin tätä on tässä haettu. Mutta kyllä, se on tuolta Unhola Urut-levyltä. Minkähän takia tätä ei ole soitettu pitkään aikaan livenä? Tämähän on ihan hyvä laulu. Kerto, se on itse asiassa pöllitty tuosta Paradise Lostin Sweetness-kappaleesta. Mutta ei siitä sen enempää. Joo, todellakin. Joka biisissä on aina joku sylttytehdas. Sysi S, jos välttämättä haluaa kaihtaa sanontaa, D.A.D. Sleeping My Day Away. Pete Veräjät levy oli vähän, se oli semmoista aikaa, että monella yhtyeen jäsenellä oli vähän matala suhdannetta. Itse lukeudun kanssa tähän ja tämän levyn kappaleet. Nykyään kun niitä kuuntelee, niin ne on oikeinkin päteviä ja levyllä on hyvät soundit ja kaikkea, mutta se ajanjakso oli jotenkin sen verran pimeä, että vapaaehtoisesti harvoin tulee palattua Petäjä Verheät -levyyn. No nyt puhutaan siitä marraskuun lauluja levykaksikon niin kuin onnistumisista, ei enkeleitä siis. Niin siellä on, en tiedä mikä on ollut se ajanjakso, mutta ne laulut, mitä silloin tehtiin, niin sen hetkisillä teknisillä soittotaidoilla, niin niistä tuli aika hyviä. Niissä on aika paljon tunnetta mukana.
ja ei enkeleitä on yksi semmoinen. Tämän pitää ottaa kesän settiin mukaan. Hyvä. Viattomien lasten päivä joululevyltä. Tähän liittyy anekdootti. Tämän piti olla instrumentaali. Mutta silloin levyn äänittäjä Nippalan Jussi oli sillä meiningillä, että tai kun kahvipöydässä sitten sanoin, että tämä on instrumentaali, niin se oli, että eikä ole. Tämä on niin hyvä kappale, että tämä on pakko tulla teksti. Niin tästä sitten jotenkin innottuneena, että ai on vai. Niin sitten, no otsikko oli valmiina ja sitten sitä kautta pystyi helposti sitten lähestyä sitä niin kuin itse tekstimaailmaa. Mutta kyllä, joo, joululevy, aina yhtä iloinen. Topille terveisiä, hautajais sydän. Ihan hyytävä kunnia oli, että saatiin Sorsakosken Topin kanssa tehdä tämä hautajais sydän. Oli se laulutaltioiminenkin oli kans todella absurdia. Topin veljen Tammilehon Antin kotona äänitettiin ja menin sitten sinne niin kuin heidän luokseen ja siinä oli keskellä olohuonetta oli se laulupiste mikkiständi ja sitten se vahtomuovikaari ja näin. Ja sitten Antti antoi jakkaraa sille, no niin, tuottaja istuu tuottajan pallille. Ja sitten yritin olla siinä, kun ei mitään mahista, että olisi pystynyt olemaan. Olin pelkkänä fanipoikana, ei mitään ammattimaisuutta. Olin vaan dikkailemassa ja kuuntelin heppujen juttuja ja kaikkea. Et semmoisiin se maailma joskus heittelee. Oliko Topi vinkätä fani, joka hän kuuluu aikaisemmin? Joo, oli kyllä ja sitten aikoinaan kun aihetta kysyin ja sitten mentiin itse asiassa niin kuin siltä istumalta, mulla oli demoversio tästä mukana, niin Topi oli siis, oliko silloin Kulkukoirien kanssa keikalla Kouvolassa, niin heidän settien välissä niin Topin autoon mentiin ja sitten niin kuin kuuntelee tämä, kuunneltiin pari kertaa se, sitten silleen, että no tämä on hyvä kappale, että kyllä minä tämän laulan, niin mutta joo, kyllä me on. Oliko siihen mennessä, olikohan ollut se Agents Renegades-levy, mikä oli, ja sitten oli ollut se kaikkien aikojen Agents, missä oli Topia, Jorma Kääriä ja Haajan Vesku. Niin, kun noilla keikoilla on luuhannut, niin sit aina välillä tutustuu ihmisiin. Mutta ei tuskin Topi niinku veetä varsinaisesti oli niinku kuunnellut tai musaa, tiesi yhtyen siis. Minä kuorsaan verta. Olin sanomassa ton veri kiehuu hymyille, mutta ei, minä kuorsaan verta. Kymiön lautturit avauskappale. Kasettiprässissä oli käynyt silleen, että nauha alkoi vasta, kun biisi oli jatkunut jonkun verran. Että kasettiversiossa tuo alkuriffi on pari tahtia lyhkäsempi. Mutta näin voi käydä musabisneksessä. Ei soita livenä sitä kasettiversiota. Ei soiteta. Kyllä joo, silloin levykiertueella me soitettiin ihan albumiversiota kyllä. Nyt lyö huutii. Ootas nyt. Mie jää miettii vaan minä kuorsaan verta -kappaletta. No kyllä jos on tehnyt laulun, niin kyllähän sut pitäisi tunnistaa. Soita lisää vaan. No kyllä, me olemme myöhäiset. Se on hyvä kappale kanssa. Mie tykkään jotenkin siitä. No tohon aikaan vielä oli aika jonkun verrankin noit niin kuin 6/4 tahtilaji, että 3 jaollista kamaa. Ja mie tykkään siihen tahtilajiin saa jotenkin aina herkullisia, jotenkin kauniita melodioita. Tää on yksi niistä. Onko kädet ristissä rinnalla vai? Joo. Kun ajattelin, että tämä on niinku ajattu 2000-lukuun, niin toinen vaihtoehto olisi ollut siis toi.
mikä käväs mielessä, niin alkulutettuja tunnelmia EP:ltä, siunattu hiljaisuudessa, instrumentaali, mutta se taisi olla urkuharmonilla vetty. Mutta joo, kyllä, kädet ristissä rinnalla, näin onkin. No tää on nyt pohjoista viljaa. Sen osaa unissaankin ja sen sanat unohtaa unissaankin. Oli keikalla tai ei. Kuolemien kupletti. Simo Jäkin mielestä viikatteen tylsimpiä kappaleita. Ja uskon heitä, koska se on tekstivetonen, tarinavetonen ja se itse kappaleen runko on hyvin simppeli. Mikä varmaan just tarkoittaa sitä, että silloin tekstillä on enemmän sitten painoarvoa. Voin helposti kuvitella uskoa heitä, kyllä. Mutta joo, ihmiset tuntuu tykkäävän ja sitä on kyllä mukava soittaa keikolla. Fiina Terva ja Hauta. No, Holiday in Cambodia -väliosa. Siellä ei lauleta Pol Pot, vaan Viina, Terva, Hauta ja Viina ja Terva ja Hauta. Mutta Dead Kennedys, kyllä. Se on aina mukavaa, kun pystyy hyviä bändejä ja biisejä ujuttamaan omiin tekemisiin. Oletko yllättynyt, että tästä tuli niinkin massiivinen kappale? Varmaan joo, kun ei ollut silleen mitään niin kuin lähtökohtaa. Itse laulu syntyi kauhean nopeasti. Tämä on ollut siis 2009 helmikuussa. Mulla oli kauhean kiire mennä katsomaan El Supernaut -instrumentaalibändiä Lahdessa. Siellä oli semmoinen rautalankatapahtuma. Muistan, kun tein tätä ja sitten silleen, no tämähän on aika hyvän kuulonen. Ai tämmöinen kertosää ja sitten silleen se laululinjakin jotenkin istahti siihen. Niin itse kappale syntyi tosi helposti tai jotenkin luonnollisesti. Varmaan se on yksi syy, että jos tulee yksinkertaiset, helpolta kuulostavat melodiat, niin niihin on sitten myös kuulijoiden jotenkin helppo samaistua.